Lukassa, kello on 18.43 ja menen tästä sitten pyöräilen takaisin kotiin ja mä tehdään täällä töissä, niin mä tulin sen verran aikaisin salin jälkeen tänne, että söin sitten täällä työpaikalla niin tuon treenin jälkeisen aterian ja nyt tässä ennen kuin lähden kotiin, niin söin ton rasvaproteiiniaterian, niin nyt on sit vielä kotona, kun ennen kuin menee nukkumaan, niin on sit vielä pieni hiilihydraattiannos. Siellä on tuorepuuroa jääkaapissa valmiina tehtynä, niin saan sit sitä syötyä ennen nukkumaan menoa. Ja aamulla olisi sit tarkoitus mennä tekemään vähän salille aerobisia ja liikkuvuutta ja posetreenejä. Näitä mä itse asiassa lähdin hakemaan, koska näitä sain nyt 2 kappaletta 5 ja 50 ja marjat on loppumassa, nämä on kyllä ihan parhaita, vaikka nyt saakin tuoreita, niin ne on parhaita silti. Ja perusporkkanaa on nopeita kasviksia, tosin mä ehdin jo tässä välissä keittämään parskaaliin, mutta seuraavaksi nää tuville. Pastana mä käytän tällaista Tescon Nutri-Bon Sushi-pastaa. Sitten mä syön vielä mun tuorepuuro-annoksen. Ja sit mä menen nyt.